All right. Taina Savikurkki, sait tämän Sami Hyypiän tukirenkaan apurahan nyt itsellesi. Ennen kuin lähdetään kysymään, mitä tällä 1 000 eurolla lähdetään tekemään, niin mistä löysitte alun perin tämän Sami Hyypiän järjestön? Eli mun vanhemmat ovat olleet tosi aktiivisia tässä mun rahoittamisessa, niin sitten he löysi sen ja lähti hakemaan tätä. Ja sitten ilmeisesti nyt näiden tulosten perusteella sitten mua lähdettiin tukemaan, niin se on ihan mieletöntä. Näin 1 000 euroa tuli tukea. Mihin käyttöön tämä oikein tulee? Semmoinen lisää valmennusta, kisamatkoja, niihin se luultavasti sitten menee. Nyt on tulossa enemmän ja enemmän, mitä korkeammalle mennään, niin sitä enemmän vaaditaan myös sitten tätä budjettia. Mitä tiedät Sami Hyypiästä? Mä en ole niin paljon jalkapalloa katsonut, mutta hän on kuitenkin kuuluisa, että on kuullut, nähnyt TV:ssä ja nähnyt näitä otteluita, missä hän on pelannut, niin joo, TV:stä tuttu. No, kymppitanssissa teillä tuli EM-pronssi yhdessä Pariisin Jaak Vainomaan kanssa, niin siitä on tovi aikaa, mutta kyllä sitä kai vielä hetken aikaa pystyy mehustelemaan. Joo, eihän se vaan niin se tulos mihinkään, että siitä jatketaan eteenpäin. Se oli meidän yksi tavoitteista, välitavoitteista, ja se saavutettiin, ja nyt siitä kohti MM-voittoa sitten. Nimenomaan Oslossa kilpatanssin MM-kisat nyt tulevana syksynä. Miten tähän nyt on valmistauduttu? Treenattu vähän lisää ja kierretty maailmaa. Ollaan näytetty itseemme kilpailuissa ja saavutettu näitä meidän tavoitteita, niin sillä. Niin, onko se numero yksi kulta, mitä sieltä Oslosta nyt sitten lähdetään hakemaan? No, me oltiin viime vuonna MM:ssä viidensiä ja nyt sitten taas koetaan saada sitä finaalipaikkaa. Pyritään sinne ja sitten sitä kautta palkintopallille. No, kovat tavoitteet, onnea vain siitä hakemaan. Kiitos. Kiitos.